Joo, se olisi torstai. Joo. Eli kyllä, ottakas mä katon. 6.6. kyllä, torstai. Kuudes kuudetta ja kyllä se on kuuma. Kyllä se on kyllä niinku tosi lämmin olo kyllä on, että. Joo, lämmin olo on kyllä ja mulla olisi sitten tämmönen hyötyrampu CD tässä käsillä. Tässä, arvatkaan tämä ajattelin tehdä. Vaikka ei saisi tehdä nyt, näin ei saisi tehdä, mutta nyt mä ajattelin tehdä. Sinne se ainakin. Saatanan hyötyrompu CD lähti sinne helvettiin. Ja niin olisi pitänyt tehdä Bengalin tiikereillekin silloin aikaisemmin, mutta ei puhuta siitä sen enempää. Taas ovet kiinni ja otetaan. Haetaan täältä vaan kahvia. Missä mun kahvikuppi muki on? Täällä jossakin se pitäisi olla. Joo. Otetaan kaffetta. Tästä vaan. Joo, ja tää on kyllä paras keino tämä. Kun sulla on kahvi tämä, nyt juodaan Kulta-Katriinaa. Että on suoratin pussi. Näin, niin tonne kun laittaa suoratin pussin tänne, noin. Ja sitten, kun täällä on tietyn väärän niitä suodatinpusseja sulkee, niin ei varmasti sotke toi satan suodatinpussit roskiksessa. Ei sotke sitä roskiksessa sitten. Joo, pitäis tääkin putsata, kun on vähän roiskahtanut paskaa tonnekin, että pitäis putsata koko kahvinkeitin vielä kyllä. Joo. No niin, mennään tästä kattoon sitten. Tästä sitten jatketaan. Joo, tästä alkaa nämä hommat, tai torstai alkaa tästä näin, ja se olisi sitten viikonloppu alkaisi tästä, eli nyt voisi sanoa, että se olisi viikonloppu käsillä, vaikka nyt on torstai, mutta silti alkaa viikonloppu. Joo, mitäs sitten viikonloppuna touhuilis, eli huomenna, perjantaina. No perjantai voisi mennä siivotessa. Vois kyllä ottaa taas urakaksi, jos katsoisi sitä lattiaa ja katsoisi, että onko kuinka paljon paskaa täällä on. Joo, ei oikeastaan muuta kuin perjantaina siivouksia ja tällaista. Ja sit jos vierellä tähti pyörähtäis katsomaan yhden Bondi-elokuvan, että sen toistaiseksi, onks tää nyt toinen uusi Bondi? Joo, onks tää nyt Casinolo, mä en ole varma, onks se Casino Royalin jälkeen oleva Bondi vai miten se nyt olikaan, niin jos tulis kattoo. Joo. Ei tässä sen muuta kuin hyvää aamua vaan, että tästä se polkastaan torstai sitten käynti, eli kesäkuun 6. eli 6.6. Ei ihan ollut 3.6. saadun millään, mutta se on kesäkuun 6. päivä jo. Kyllä hurjasti mennään kesääkin niin saatanasti eteenpäin, että kyllä. Kohta kesää on menty jo 2 viikonlopun verran. Se on aika saatanasti kyllä, että joo, ei tässä sen muuta kuin hyvää aamua vaan kaikille, tai aamuvirkuille ja niille, jotka nukkuu niin pirusti, niin jotka sitten heräilevät puolen päivän aikoihin, miten kuinka pitkään nukkukin, niin niillekin sitten huomenta vaan sitten, kun on heräillyt sitten. Joo, näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.